Terve vaan taas kaikille. Nyt pelataan Empireä. Joo. Eli mä oon... Joo, mitäs mä oon jo? Pari miestä, 2 kappaletta. Tulossa pian Heureka! Joo niin. Eli mä oon level 13, varmaan sanoinkin jo. Niin, ja sitten... Niin. Näin. Otas tuolta puut, vaikka mulla onkin täynnä. Mulla on ehkä pikkusen huonosti. Nää hyökkää voitto vierasmaalainen linna nosta noin. Joo. Taisteluraportti. Jaha, muukalainen oli hyökännyt sitten vähän. Niin noin ja... Joo, Chin oli voittanut. Joo, edistyminen missään. Iliparimies. Se suojamatta jaha. Joo, ja sitten tuolta laitetaan tämä niin päivittymään. Ohitapas aika ja kuinka. No se ei paljon auttanut. 1 minuutti bonusta. Mutta joo, eli... Niin. Osta. Kivet. Pullat. On täällä ja joo, niin vaan. Eli mulla on nyt vähän tässä tällaista alkusekavuutta. Mun pitäisi päästä levelille 14 mahdollisimman pian 360 pistettä muuten. No, ei tosta. Tuolta parannuksen aika tosta. 101. Siinä mä varmaan saan uuden ja sit tuo oma prinsessasi. Toi nyt olisi sit seuraava haaste. Kun mulla ei vaan mahu. Mulla ei vaan yksinkertaisesti mahu yhtään minnekään. Mulla on niin täynnä tää paikka, et mulla ei vaan mahu. Joo. Niin kertokaa mitä mä voisin tehdä. Mulla on nyt pikkusen huonosti sotilaita. Vois mennä nyt tuolta nyt nopeasti lähettämään. Tai laittamaan lisää olemaan. Armeija värvää. Nyt on pikkusen huonot nämä tyypit tästä. Ja pyydä liittoutumalta apuja, pyydä liittoutumalta. Sitten oma linna, tuolla vierasmaalainen linna taso 10, joo, sinne. Mikä toi rikostarjous ei kiinnosta linnaa. Ja sitten täältä armeija värvää. No mitä? Siis onks nää niinku täällä nämä samat? Eiku niinpä tietysti. Joo. Sori. Mikä faili? Joo. Nyt pitäis tulla. No niin, tuolta tosta noita parit kipaleet. Ei tollasia. No on jo huonoja ja näitä sitten lisää. No ja sitten apuja. Apuu. Joo. Sitten, joo. Vois tervehtiä, moi. No voi. Näin. Taas pitäis noutaa palkintoja. No miksi mun pitäis noutaa aina palkintoja, kun ei niistä saa koskaan mitään? No mitä te nyt täälläkin aselitte, kun mua aina kiinnostaa kumpaa on vähemmän. Että
Vitsurit voittaa aina. Mitäs sitten tekis? Vois ehkä vähän täältä sitten kattoo nää mun. Joo. Mitkäs oli täällä? Joo, ehkä kypärää vois vaihtaa. Tää on kumminkin toiseksi parhain. Nyt käsi vähän väsys, muuttuko? Joo. Tänään annetaan Apuaalle uusi nimi. No en mä nyt tiedä. Apua on ihan tarpeeksi hyvä. Tälle komentaja. Barbaba. Se on vähän niinku barbaria, mutta ei läheskään sellainen. Joo. Sitten mitäs tekis? Elikkä ois joku ihan kätevä juttu. Ei se vasta ikinä toi Eero on just tollanen. Onks seikkailua? Valloita ryöväriparoni. Joo, mä voisin hyökätä yhteen ykköstason ryöväriparonin. Niinku tohon, joo. Joo, nyt ne on lähtemässä. Yksin info. Kas sydälet. Aika vanhalta papalta näytät. Joo, elikäs. Annetaan mennä. Ne onkin kohta jo perillä. Nyt Karitan osanen löydy. Toi jos ykkösellä, no hyökätäänpäs tonnekin. En uskalla. Pakoon! Ja sitten uudelleen. Vahva sotilas on. Kiitos. Aloita hyökkäys. Näin. Joo, eli kohta voidaan odotella vielä näitä. Ja mitä? Menikö se sinne jo? Joo, hyökkää tappio. Mitä? Ei niillä nyt. Mä en oo pitkään aikaa hyökännyt. No peräännytetään tämäkin. Joo, olen nyt vähän hassun hauskalla tuulella. Niin kuin jotakin aina, mutta nyt hyökätään sitten vähän paremmilla asioilla. 1, 2, 3. No meni jo. Joo, voidaan sitten lopetella. Että joo. Kiitos kun katsoitte. Muistakaa ne. Niin, mitä mun piti sanoa? Niin, eli muistakaa tykätä, tilata ja kommentoida. Niin, tänään ehkä tulee vielä joku video. En oo varma. Mutta on nyt toinen tänään, et eiköhän se riitä. Että se ois. Moi moi. Moi.